uskonnot ja uskonnolliset liikkeet ja ryhmät muuttuvat helposti suljetuiksi pyhien yhteisöiksi, joiden ulkopuolella on paha maailma. Sisäpuolella on hyvä olla, ulkopuolella ei ole pelastusta. Ja luopiot, eli ne, jotka lähtevät siitä yhteisöstä pois, ovat kuin kuolleita, heihin ei saa olla yhteydessä. Sanoisin näin, että yllättävää ei ole se, että tässä 2000 vuotta vanhassa Qumranin liikkeessä oli näin mustavalkoista ajattelua, vaan yllättävää on se, että samanlaista ajattelua edelleen uskonnollisissa liikkeissä nykyaikana. Ja kysymys on, voiko uskonto olla ja miten se voisi olla inklusiivista niin, että se ei olisi kaiken aikaa eksklusiivista. Nämä on vaikeita siirtyä, ja mä koitan selittää, mitä mä tarkoitan, että uskonto on helposti eksklusiivista, eli poissulkeva. Me suljetaan ihmisiä pois niin yhteydestämme ja ulkopuolelle. Annetaan ymmärtää, että he eivät kelpaa tai he eivät ole Jumalalle otollisia tai mitä tahansa on tuhansia tapoja tehdä sitä. Kun uskonto voisi olla inklusiivista, semmoista, että me niin houkuteltaisiin kaikkia, niin kuin näin, tulkaa mukaan, tulkaa tänne, te olette tervetulleita ja täällä on teille kaikille tila. Tästä on kysymys, miten uskonto voisi olla inklusiivista. Kiitos teille. Kiitoksia. Kiitos, Kaija Sollamo. Meillä on yleensä aina noussut yleisön joukosta kysymyksiä. Mitäs nyt tulee mieleen? Täällä ei kannata muuten kysyä ilman, että mä kuljetan tätä mikrofonia, että nostetaan käsi pystyyn. Hei, sun käsi pykälä myöhemmin. Vastaan tästä, niin mun ääni ehkä kuuluu paremmin. Tämän yhteisön koko on ilmeisesti vaihdellut, kun se oli noin parisataa vuotta eli siellä Qumranissa, niin eri sukupolvien aikana se koko hiukan vaihteli. Mutta luultavasti siinä alkupuoliskolla, siis ensimmäisellä vuosisadalla en ajalla sen alkua, sen vuosisadan alkupuolella noin vuodesta 100 eteenpäin se yhteisö oli ilmeisesti suurimmillaan. Ja silloin siellä luultavasti oli muutamia satoja henkilöä. Ja tuskin kaikki mahtuivat niissä rakennuskompleksin osissa yöpymään, mutta sitten käytettiin lisäksi luolia tai telttoja beduinien tapaan asumuksina. Mutta saattaa olla, että sitten joidenkin myöhempinä vuosikymmeninä niitä asukkaita oli vähemmän. Yksi yksityiskohta, mistä hiukan voidaan päätellä asukkaiden lukumäärä, on se, että sieltä rakennusten raunioilta löydettiin astiakaappi, jossa oli satoja meidän syvää lautasta muistuttavia keramiikkaruukkuja kauniisti kaappihyllyillä. Ja ne täytyy olla ruokailuastia. Niitä oli satoja. Missä hän nyt? Kuuluuko? Kuuluu. Minua kiinnostaisi tietää, että mistä he saivat elantonsa? Oliko siellä perheitä, vaimoja, lapsia? Tiedetäänkö tästä? Jännä kysymys. Se, mistä he saivat elantonsa, on lapsia. Suurin piirtein selvää. Eli todennäköisesti he harjoittivat karjahoitoa. Siinä rakennuskompleksissa oli myös sellaisia tiloja, jotka ilmeisesti olivat eläinsuojia. Eli toisin sanoen he ilmeisesti pitivät lampaita ja vuohia ja painoisivat niitä siinä beduinien tapaan siinä ympäristössä. Ja sillä tavalla se oli yksi osa heidän elantoa. Mutta sitten Qumranista kun mentiin etelään,
kuolleen rantaa pitkin, niin tulee Ain Feskhan keidas. Ja siellä kasvoi jo kaikenlaista, vähän hedelmiä ja ehkä vähän viljaakin sieltä voitiin hakea. Ja sitten vielä vähän pitemmällä etelässä oli Engelin keidas ja sieltä saatettiin myöskin hakea elintarvikkeita. Että tällä tavalla ainakin toimittiin. Saattoi olla, että myös Jerikosta päin. Jerikohan oli tämmöinen keidaskaupunki, että sieltä myös saatiin jotakin elintarvikkeita. Mutta kysymys on sitten se, että miten ne maksettiin. Että ei ollut kumrenilaisilla kovin paljon rahavaroja, mutta yksi mahdollinen ansaitsemismuoto oli se, että he tekivät jäljennyksiä teksteistä, eli näitä kirjakääriä. Ja sitten myymällä niitä saivat rahaa. Ne olivat siihen aikaan arvokkaita. Saanko sen verran tässä, niin siis täällä on pyydetty kysymys. Mutta sitten, mitä tulee näihin naisiin ja lapsiin siellä Qumranissa, niin se on kysymys, johon ei osata antaa varmaa vastausta. Että näissä yhteisöllisissä puhutaan vain miehistä, mutta sitten tämän laajemman essialaisyhteen teksteissä on puhuttu myös naisista essialaisyhteisöjen jäseninä. Että sitä ei oikein ole varmaa, että oliko Qumranilla naisia ja minkä verran. Vai oliko siellä miehen niin perheettömiä. Se on tämmöinen kysymys, johon ei ole varmaa. Mulla on sellainen kysymys, että eikös ne vanhan testamentin kirjakäyrit, jotka Qumranista löytyy, ne kaikkein vanhempia. Ja nyt siis se, että kuinka paljon korjauksia niin siihen pyhään raamattuun, joka meillä oli käännettynä, ja ne taisi olla 500-luvun edistäjä. Kuinka paljon siinä oli eroavaisuutta? Tukiko vanhat Jesajan kirjan ja muut hebreat Qumranin tekstin nykyään käytettävän raamattuna? Oikein hyvä kysymys. On todella niin, että Qumranista löydetyt vanhan testamentin käsikirjoitukset on vanhempia vanhan testamentin käsikirjoituksia, joita me tunnemme. Ja siellä on aika hyvin säilyneenä muun muassa kokonainen Jesajan kirjan käsikirjoitus. Ja lähes kaikista Raamatun kirjoista on säilynyt vähintäänkin katkelmia, käsikirjoituskatkelmia. Ja näitä on sitten verrattu niihin käsikirjoituksiin, joita me ennestään tunsimme. Siis myöhempiä käsikirjoitusten kopioita, jotka oli 800-luvulta, 900-luvulta ja 1000-luvulta jälkeen Kristuksen. Eli nyt päästiin niin kuin 1000 vuotta kauemmassa ajassa taaksepäin. Niin ensimmäinen havainto oli se, että ne oli hämmästyttävän yhtäpitäviä. Eli toisin sanoen antiikin ajan ihmiset olivat hyvin huolellisia ja harjaantuneita kopioitsijoita. Nehän kaikki käsin tehtiin kopiot aina käsikirjoituksista. Niin ne olivat aika lailla virheettömiä. Ja ne virheet, mitkä olivat, niin ne oli hyvin sellaisia mekaanisia, että joku kirjain saattoi puuttua, tai jos sana puuttui, niin sen lisättiin rivin päälle, oli tämmöisiä joitakin. Ja joskus oli käynyt niin, että yksi rivi oli jäänyt väliin, että siinä oli siirtynytkin yhden rivin yli. Siis tämmöisiä aika mekaanisia virheitä, joitakin semmoisia huomattiin. Mutta pääasia oli se, että ne oli tosi hyvin kopioituja ja osoittivat meidän käsikirjoitustraditio on hyvin luotettava. Mutta sitten toinen asia, mitä Esai edes kysynyt, niin toinen asia, joka on ollut ilmi, on se, että me saimme Qumranin tekstien myötä myöskin evidenssiä, siis dokumentteja, semmoisista vanhan testamentin kirjojen versioista,
jotka oli niin kuin kehittyviä tekstiversioita, ne eivät olleet vielä se valmis kirja, vaan olivat semmoisia niin kuin kirjan esimuotoja, esimerkiksi vähän suppeampia versioita tai muuten erilaisia. Eli me saatiin niin kuin käsinne rikas materiaali semmoisia tekstejä, joista sitten nämä vanhan testamentin kirjat on muotoutunut, että päästiin katsomaan sitä käsikirjoitusten paljoutta ja myös erilaisuutta vanhemmat ajat. Kiitos. Ja nyt sitten vielä yksi viimeinen kysymys tässä. Liittyykö Johannes Kastajalle jotenkin kestävaisuuteen? Anteeksi? Liittyykö Johannes Kastajalle jotenkin kestävaisuuteen? Ei. Tämä on hyvä kysymys. Todennäköisesti ei. Eli perusvastaus on ei. Mutta Johannes Kastajalla on saattanut olla yhteyksiä essialaisiin, eli tietoja heidän liikkeestään. Tai sitten Johanneksen tämä oma kastajaliike niin kuin edusti vähän samanlaista traditiota kumranilaisille, koska kumranissakin oli nämä rituaaliset pesut ja Johanneksella oli tämä oma kaste. Että niissä on samanlaisuutta ja sitten tämä ankara lain noudattamisen vaatimus ja Johanneskin pitkiä aikoja eli erämaassa, eli tämmöisiä vaiheita. Siitä on paljon keskusteltu, mutta todennäköisesti hän ei kuulu messiaanaisiin. Minä kysyisin, onko olemassa luoja? Onko olemassa luoja? Mun mielestä on. Mutta sitten tässä oli vielä joku kysymys, jos te haluatte vielä sanoa. Sama tapa kysymys kuin tuolta, että joskus kuulin, että tässä laitaisi on tekstiä, joka muuttiin Jeesuksen vuorisaarille, ja ilmeisesti ei ole Qumranissa. Qumranin teksteissä on samoja kirjallisuuden lajeja, joita sekä vanhassa että uudessa testamentissa. Ja tässä varmaan viitataan näihin autoaksi julistamisiin, jotka on vuorisaarnassa, kun Jeesus sanoo, että autoaita ovat vaikka rauhantekijät tai muuta, sillä he saavat Jumalan lapsenineen ja niin edelleen. Se oli semmoinen pitkä rinsu näitä autoaksi julistamisia on vuorisaarnassa. Ja tämä autoaksi julistamisen on kuin yksi kirjallisuuden laji. Ja tätä kirjallisuuden lajia on myös Qumranin teksteissä. Ja jotkut niistä tulee aika lähelle, tai muutama harva, aika lähelle sitä, mitä on vuorisaarnassa. Mutta ei voida osoittaa, että ne olisi jotenkin toisestaan riippuvia, vaan enemmän ne elää siinä vanhatestamentillisessa ajatusmaailmassa ja nousee sieltä ja edustaa samaa kirjallisuuden lajia. Mutta tämmöisiä autoaksi julistamisia tai julistuksia on myös jossakin Qumranin teksteissä. Kiitos, että meidän aikamme on rajallinen. Jos on joku, ei tiedä onko pikku kysymys vai iso vastaus, kestämmekö vielä yhden kysymyksen? Kuinka paljon ihminen? Nyt ei, puhutaan sun kanssa jälkikäteen. Täällä on aivan viho viimeinen kysymys. Mikä on teidän näkemyksenne siitä, miksi tämä Qumranin vaikutusten yhteisö tuhoutui tai lakkasi olemasta? Tämä tuhoutuminen on aika selvä. Palestiinassa syntyi juutalaissota, tai jos sanotaan juutalaiskapina, 66 ennen Kristusta, jossa juutalaiset nousivat taisteluun Rooman valtaa vastaan. Ja sitten Rooman legioonat tulivat maahan ja kukistivat kapinan ja hyvin kovalla kädellä kurittivat maata. Ne kulkivat myös Qumranin ja Kolmenmeren rannalle ja he hävittivät tämän asutuspaikan ja ilmeisesti surmasivat suurimman osan asukkaista, joita saivat kiinni
jotkut ehkä pakenivat tai yrittivät piiloutua, mutta tosiasia on, että tämän tuhon jälkeen heistä ei enää kuulla, että he häviävät sinne aukeamaan hiekkaan heidän jälkeensä. Samalla sotaretkellä juutalaiset hävittivät sitten myös Jerusalemin temppelin vuonna 70. Se on. Heistä ei sitten tullutkaan voittajia ainakaan siinä mielessä, kun he ajavat eläkkeelle. Valon lapsina uskoivat tämän loppusodan voimalansa. Mikä nyt ihan niin. Mutta kysymys, jonka kanssa me lähdemme kotimatkalle kohta, on se, että voiko uskonto olla tämmöistä kutsuvaa vai poissulkevaa. Sitä se oli Qumranissa, ehkä sitten tänään. Millaisena me itse näyttäydymme muiden uskontojen edustajien silmissä. Kiitoksia, professori Raija Sollamo. Mä oon tosi huono mainostamaan, mutta kun multa ilmestyi lokakuussa se kirja, jonka pohjalta tässäkin paljon puhuin, Kuolleen meren kadonnut kansa, niin täällä Kauniaisen edustajat lupasivat tulla kirkon ovelle myymään kirjoja, mutta meillä on ihan varma kokouksia ehtineet tähän, mutta katsotaan ulos mennessänne, että onko sitä kirjaa myymissä. Aha, nyt siellä ihmiset kannataan varmaan. He lupasivat nimittäin tänään erikoistarjouksena sen eri hintaan 25 euroa. Sen varsinainen hinta on yli 30. Että jos joku on niin paljon kiinnostunut, että haluaa näitä tekstejä lueskella, siellä on käännökset niin kuin tärkeimmistä teksteistä. Ja sitten siellä on semmoinen Jakob Ben Eliezer, fiktiivinen hahmo johdattelemassa heitä. Ja hyviä löytäviä. Ja lähin pankkiautomaatti on sitten tuossa ratikkapysäkin kohdalla Karhupuistossa. Sielläkin ehtii käydä. Ennen kuin lähdette, niin vielä ensi viikon ohjelmasta. Silloin meidän vieraanamme on lääkäri, tohtori Anneli Vainio, joka on aiemmin toiminut kirkkokodin ylilääkärinä. Ja hänen aiheensa on, mistä kipu kertoo. Ja haastattelijana on siinä tilaisuudessa toimittaja Päivi Istala. Tervetuloa taas ensi viikolla. Lähtekää rauhassa, palvelkaa Herraa iloita.